Hei kaikille. Tänään jatketaan siitä, mihin jäättiin viimeksi, eli pyöränkoteloa. Ja sit mä ajattelin, että voisin ihan pikaisesti kertoa, mitä mä oon vähän suunnitellut tonne kesälle ja keväälle. Että mitä tehtäis. Muutakin kuin vaan tuota Corollaa. Eli minulla on tää minun talviauto Subaru, joka nyt ei, niin kuin huomaatte, niin ole tässä talviajossa, kun siinä tuo vaihelaatikon poskilaakeri tai joku tällainen. Siinä on vähän välystä ja se pitää hyvin pahaa ääntä. Eli siinä on sitten edessä vaihdelaatikon vaihtaminen, kunhan löyvän jostakin käytettynä jotakuinkin järkevää hintaa. Tietysti voisin sen vaihtaa sen laakerin, mutta ei ehkä ihan minun tuota ammattitaidolla onnistuta siinä. Ja emme usko, että se tulee sen halvemmaksi. Sitten tässä on tämä minun nykyinen käyttöauto, mikä sitten on ensi kesänäkin minulla ajoautona, niin tähän sitten olisi tarkoitus hommata madallusjouset, koska meidän halua tähän käyttää ihan hirveästi rahaa. Sitten tietysti jotta hifisten levittää vähän maalailla ehkä ja koiran luuta ja muuta sopi vaihtaa, kun aika monen kolina on montuissa. Että semmoista on sitten tiedossa myös tuossa keväällä alkukesästä. Tämmöset kesävantteet minulla siihen tuohon siviikkiin olisi, mutta no ei näkkä nyt ehkä ihan pahimmasta päästä ulkonäöllisesti, mutta en tiedä. Sittenhän minulla on nämä Corollan vantteet, mitkä houkuttelis kyllä laittaa siihen, mutta se riippuu sitten ihan sen jälkeen, kun sitä saa vähän modallettua, niin miltä se sitten näyttää nuilla. Tai sitten vaan pitää ehtiä jotkut toiset vantteet, mutta se taas tarkoittaa se, että rahaa menee. Tekeminenhän ei sitten niin kuin lopu, kun nuo saa joskus valmiiksi. Että tuollahan on jo odottamassa kaikkea muutakin. Vähän tässä jo kaivelin, että puottelin lumia lissäni. Tuolla on minun akkordi. Siinä on vähän taka-akseli mätää. Muuten ihan siisti auto. Siinä on jotain kaarevaihtoa, pitäisi muuta pikku ruostetta ja tällaista, mutta se pitäisi taka-akseli ehtiä ja voitte uskoa, että ne on aika kiveä alla. Sitten tuossa lumikasassa on minun vanha Corolla. Se pitäisi ensi kesänä purkaa, että ottaa siitä talutten tekniikka ja taka-akseliä, kun siinä on levyjarrut ja oikeastaan kaikki semmonen, mitä itse tarvii ja sitten myyvä loput ja sitten varmaan paali. Mutta nyt on jaariteltu. Mennään puhastelemaan. 4,6. Siitäpä sitten vaan taiteilemaan. Kyllä se siitä. No, vituillahan se oli, mutta saatiin nyt jotakuinkin vielä korjattua tää tilanne. Mistähän tällainen teipi on edes löytynyt? Vaikka tuosta. Ylimääräiset pois. Niin joo, me kävin vähän shoppailemassa hitsausmagneetteja. Tää ei ollut kovin kallis, alle 10. Sitten näitä menee aina. Nää on oikeesti hintansa väärti. Sitten me ostin tällaisen paineilmavingun. Kokeilen, että tätäkin. Tääkään ei maksanut. Tää alle 20 pitäisi olla. Noillahan todennäköisesti ei tee yhtään mitään, mutta jospa meillä löytyisi siihen jotkut vähän järeemmät terät. Mä olisin näitä halunnut lisää tuolta Lidlistä, mutta ne oli kaikki jo mennyt, kun mä olin vähän myöhässä liikkeellä. Nää on oikeesti niin kuin tosi halpoja ja siis hyviä.
sadin terään ja vaan taas mennään. Ja tämä ei ole mainos. Valitettavasti. Tämä ruuvis loppuu kesken. No niin, semmonen. Sitten pitäis tähän tehdä palaa. Tuohon perkelle sen mieleen pään viime kerralla. Ja tää sit pitäis niinku tänne jonnekin tulla. Pitäis melkein kaarta jo vähän sitten mallailla, kun tekee tuon kohan, että se sattuu sitten tuon kaaren kanssa kohilleen. Jaa. Tehdäänkö sitten seuraavaksi jo tuota lattiaa. Voisi sitä itse tehdä seuraavaksi. Ja sitten pitäisi vähän puhistella, mutta sitä me en ehkä kuvaa. Ja nyt leikataan täältä tää
ylimääräinen paska pois. Mä nyt leikkasin sen tuolleesti. Todennäköisesti sitä tullaan vielä leikkelemään lisää, mutta tuo nyt on silleen alustavasti sinne päin, että vähän hahmottaa paremmin, miten se pitäisi olla. Mä nyt ihan suoraan vaan. Katoin tältä puolelta about, miten täällä menee noin linjat ja matkin tätä. Nyt se on sille puhisteltukin suurin piirtein. Otin tuoltakin vähän sen, mutta on aika hankala paikka tuolta puhistella, niin kahto jollakin pikkukonnalla jaksaa noita nurkkia tuolta ottaa. En usko. Kello onkin jo taas 7, niin me tajan lähti kotiin, eikä tää riitä. Jos tykkäsitte, niin tykätkin videosta. Ei tarvi, jos ette tykää, niin jos tykkäsitte, niin ei tarvi siltikään tykätä videosta, mutta se on ihan kiva, että näkee, että onko siellä oikeasti porukka tykännyt. Nyt kiitoksia, kun katsoit videon. Hei hei.